Pudotin kerran kämpiksen hammasharjan. Vahingossa vessanpönttöön. Nostin pois puhtaisin vesihanassa ja laitoin takas peilipöydälle. Mulla on pakko mielle symmetriaa ja numeroon 3. Olen käynyt kuorissa jonkin verran. Kävisin varmaan vieläkin, mutta köyhyys ja keski-iän libido. Syön jalkapohjani iltaisin. Olen nolojen vaivojen ihminen. Mulla on ollut varmaan kaikki nolot viat. Finnejä pepussa täitä, jalka- ja kynsisieni, peräpukamia ja liikahikoilua. Postaan Facebookiin kuvia salaattiannoksista sekä päivityksiä tyyliin. 10 kilsan aamulenkkin vedetty, mutta syön myös 2 suklaalevyä päivässä. Yksi vielä. Tätä kukaan ei haluaisi kyllä tietää, mutta koitetaan. Okei. Aina kun bongaan yhden illan jutun ja mennään hänen asuntoonsa, pyöräytän aamulla ennen kuin muija herää sen hammasharjaa perssilmässä.